Jeesuksen Kristuksen ilmestys, jonka Jumala hänelle antoi ilmoittaa palvelijoillensa niitä, mitkä pian tapahtuman pitää, ja on tiettäväksi tehnyt ja lähettänyt enkelinsä kautta palvelijallensa Johannekselle, joka todisti Jumalan sanaa ja sen todistuksen Jeesuksesta Kristuksesta, ja mitä hän nähnyt oli. Autuas on se, joka lukee, ja ne, jotka kuulevat profetian sanat ja pitävät ne, mitkä siinä kirjoitetut ovat, sillä aika on läsnä. Johannes 7 Asian seurakunnalle, armo olkoon teille ja rauha, siltä, joka on, joka oli ja joka tuleva on, ja 7 hengeltä, jotka hänen istuimensa edessä ovat. Ja Jeesukselta Kristukselta, joka se uskollinen todistaja on ja esikoinen kuolleista ja maan kuningasten päämies, joka meitä rakasti ja on meitä vedellänsä meidän synneistämme pessyt, ja teki meidät kuninkaiksi ja papeiksi Jumalan ja Isänsä edessä, hänelle olkoon kunnia ja valta iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen. Katso, hän tulee pilvien kanssa, ja jokaisen silmän pitää hänen näkemän, ja ne, jotka hänä pistäneet ovat, ja kaikki maan sukukunnat pitää parkuman, niin amen. Minä olen A ja O alku ja loppu, sanoo Herra, joka on, joka oli ja joka tuleva on kaikki valtias. Minä Johannes, teidän veljenne ja osallinen vaivassa ja valtakunnassa ja kärsivällisyydessä Jeesuksessa, Kristuksessa olin luodussa, joka kutsutaan Patmos Jumalan sanan ja Jeesuksen Kristuksen todistuksen tähden. Minä olin hengissä yhtenä sunnuntaina ja kuulin minun jäljessäni suuren äänen niin kuin vasunan. Sanovan, minä olen A ja O, ensimmäinen ja viimeinen, mitäs näet, kirjoita kirjaan, ja lähetä asian seurakunnille, jotka Efesossa ovat ja Smyrnassa, ja Pergamossa, ja Thyatirassa, ja Sardissa, ja Philadelphiassa, ja Laodikiassa. Ja minä käännyin sitä ääntä katsomaan, joka minun kanssani puhui, ja minun kääntyessäni näin minä 7 kultaista kynttiläjalkaa. Ja kultaisten kynttiläjalkain keskellä ihmisen pojan muotoisen vaatetetun pitkällä hameella ja vyötetyn rinnoilta kultaisella vyöllä. Mutta hänen päänsä ja hiuksensa olivat valkeat, niin kuin valkea villa, ja niin kuin lumi, ja hänen silmänsä niin kuin tulen liekki. Ja hänen jalkansa valantovasken kaltaiset, niin kuin pätsissä palavaiset, ja hänen äänensä oli niin kuin paljon veden kuohina. Ja 7 tähteä oli hänen oikeassa kädessänsä, ja hänen suustansa kävi ulos 2-teräinen terävä miekka, ja hänen kasvonsa niin kuin aurinko paistaa voimassansa. Ja kuin minä hänen näin, lankesin minä hänen jalkainsa eteen, niin kuin kuollut, ja hän pani oikean kätensä minun päälleni ja sanoi minulle, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen ja elävä, ja olin kuollut, ja katso, minä olen elävä iankaikkisesta iankaikkiseen, amen, ja minulla on helvetin ja kuoleman avaimet. Kirjoita, mitäs nähnyt olet, mitä nyt on, ja mitä tästä lähin tapahtuva on. Se salaisuus niistä 7 tähdestä, jotka sinä minun oikeassa kädessäni nähnyt olet, ja 7 kultaista kynttiläjalkaa, ne 7 tähteä ovat 7 seurakunnan enkeli, ja ne 7 kynttiläjalkaa, jotka sinä nähnyt olet, ovat 7 seurakuntaa. Kirjoita Efeson seurakunnan enkelille, näitä sanoo se, joka 7 tähteä pitää oikeassa kädessänsä, joka käy 7 kultaisen kynttiläjalan keskellä.
Minä tiedän sinun työs ja tekos ja sinun kärsivällisyytes, ettet sinä voi kärsiä pahoja, sinä olet niitä jo kiusannut, jotka itsensä apostoleiksi sanovat, ja ei ole, ja löysit heidät valehtelijoiksi. Ja sinä kannoit ja kärsit, ja minun nimeni tähden sinä työtä teit, ja et väsynyt. Mutta minulla on sinua vastaan, että sinä sinun ensimmäisen rakkautes annoit ylön. Muista siis, kusta lankesit pois ja tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä töitä, vaan jos ei niin minä tulen sinulle pian ja syöksen kynttilä jalkas pois sieltansa, ellet sinä tee parannusta. Mutta se sinulla on, ettäs vihaat nikolailaisten töitä, joita minäkin vihaan, jolla korva on se kuulkaan, mitä henki seurakunnille sanoo, sen joka voittaa annan minä elämän puusta syödä, joka keskellä Jumalan paradisia on. Ja Smyrnan seurakunnan enkelille kirjoita, näitä sanoo ensimmäinen ja viimeinen, joka oli kuollut ja elää. Minä tiedän sinun tekos ja vaivas ja köyhyytes, mutta sinä olet rikas ja niiden pilkan, jotka itsensä juudalaisiksi sanovat, ja ei olekaan, vaan ovat saatanan joukko. Älä sinä ensinkään pelkää, mitä sinun kärsimän pitää. Katso, perkele on muutamia teistä heittävä vankiuteen kiusattaa, ja teillä pitää oleman vaiva 10 päivää, ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä sinulle elämän kruunun annan, jolla korva on se kuulkaan, mitä henki seurakunnille sanoo, joka voittaa, ei se toiselta kuolemalta vainoiteta. Ja Pergamon seurakunnan enkelille kirjoita, näitä sanoo se, jolla on 2-teräinen terävä miekka. Minä tiedän sinun tekos ja kussas asut, kussa saatanan, istuin on ja sinä pidät minun nimeni ja et kieltänyt minun uskoani. Niinäkään päivinä, joina Antipas minun uskollinen todistajani teidän tykönänne tapettu on, kussa saatana asuu. Mutta minulla on vähä sinua vastaan, että sinulla siellä on niitä, jotka Balaamin opia pitävät, joka opetti Balakin antamaan pahennusta Israelin lasten edessä epäjumalten uhria syödä ja salavuoteudessa maata. Niin myös sinulla on niitä, jotka nikolailaisten oppia pitävät, jota minä vihaan. Tee parannus, vaan jos ei, niin minä tulen sinulle pian ja tapelen heidän kansansa minun suuni miekalla. Jolla korva on se kuulkaan, mitä henki seurakunnille sanoo, sen joka voittaa annan minä syödä siitä salatusta mannasta ja tahdon hänelle hyvän todistuksen antaa ja sillä todistuksella uuden kirjoitetun nimen, jota ei yksikään tiedä, vaan se, joka sen saa. Ja Tyatiran seurakunnan enkelille kirjoita, näitä sanoo Jumalan poika, jonka silmät ovat niin kuin tulen liekki ja hänen jalkansa valantuvasken kaltaiset. Minä tiedän sinun tekos ja rakkautes ja palvelukses ja uskos ja sinun kärsivällisyytes ja sinun tekos ja ne viimeiset useammat kuin ensimmäiset. Vaan minulla on vähä sinua vastaan, että sallit sen vaimon Jezabelin, joka itsensä profetaksi sanoo, opettavan ja minun palvelijoitani viettelevän salavuoteudessa makaavan ja epäjumalan uhria syövän. Ja minä annoin hänelle ajan parannusta tehdä salavuoteudestansa, mutta ei hän tehnytkään. Katso, minä panen hänen vuoteeseen, ja ne, jotka hänen kansansa uorin, tekevät suureen vaivaan, ellei he tee parannusta töistänsä. Ja hänen lapsensa minä tapan kuolemalla, ja jokaisen seurakunnan pitää tietämään, että minä olen se, joka munaskuut ja sydämet tutkin ja annan kullekin teistä teidän työnne jälkeen.
Mutta teille minä sanon, ja muille, jotka Thyatirassa olette, joilla ei tämä opi ole, ja jotka ei saatanan syvyyttä tunteneet, niin kuin he sanovat, en minä laske teidän päällenne muuta kuormaa. Kuitenkin se, mikä teillä on, pitäkäät siihen asti, kuin minä tulen. Ja joka voittaa ja minun tekoni hamaan lopuun asti pitää, sille minä annan voiman pakanain ylitse. Ja hänen pitää heitä rautaisella vitsalla hallitsemaan, ja niin kuin savenvalajan astioita heitä särkemään, niin kuin minäkin isältäni sain. Ja annan hänelle kointähden, jolla korva on se kuulkaan, mitä henki seurakunnille sanoo. Ja kirjoita Sardin seurakunnan enkelille, näitä sanoo se, jolla ne 7 Jumalan henkeä, ja ne 7 tähtiä ovat minä tiedän sinun tekos, sillä sinulla on nimi, ettäs elät ja olet kuollut. Ole valpas ja vahvista niitä muita, jotka kuolemallansa ovat, sillä en minä löytänyt sinun tekojas täydellisiksi Jumalan edessä. Niin ajattele siis, kuinka sinä saanut ja kuullut olet ja pidä se ja tee parannus, ellet sinä siis valvo, niin minä tulen sinun päälles niin kuin varas ja et sinä tiedä, millä hetkellä minä sinun päälles tulen. Sinulla on myös muutamat nimet Sardissa, jotka ei ole vaatteitansa saastuttaneet, niiden pitää minun kanssani valkeissa vaatteissa vaeltaman, sillä he ovat mahdolliset. Joka voittaa, se pitää valkeilla vaatteilla puetettaman, ja en minä pyyhi hänen nimeänsä elämänkirjasta, ja minä tahdon tunnustaa hänen nimensä minun isäni edessä, ja hänen enkelinsä edessä. Jolla korva on se kuulkaan, mitä henki seurakunnille sanoo. Ja Philadelphian seurakunnan enkelille kirjoita näitä sanoo se pyhä, se totinen, jolla on Davidin avain, joka avaa ja ei yksikään sulje, joka sulkee ja ei yksikään avaa. Minä tiedän sinun tekos, katso, minä annoin sinun etes aukian oven, ja ei yksikään voi sitä sulkia, sillä sinulla on vähän voimaa, ja pidät minun sanani, etkä minun nimeäni kieltänyt. Katso, minä annan sinulle saatanan joukosta ne, jotka itsensä juudalaisiksi sanovat ja ei olekaan, vaan he valehtelevat, katso, minä tahdon vaatia heitä siihen, että heidän pitää tuleman ja kumartaman sinun jalkais edessä, ja heidän pitää tietämän, että minä sinua rakastin. Ettäs pidit minun kärsivällisyyteni sanat, niin minä tahdon sinun varjalla kiusauksen hetkestä, joka koko maan piirin päälle tuleva on niitä kiusaamaan, jotka maan päällä asuvat. Katso, minä tulen pian, pidä mitä sinulla on, ettei kenkään sinun kruunuas ottaisi. Joka voittaa hänen minä teen patsaaksi minun Jumalani templissä, ja ei hänen pidä silleen sieltä lähtemän ulos, ja tahdon kirjoittaa hänen päällensä minun Jumalani nimen ja minun kaupunkini uuden Jerusalemin nimen, joka taivaasta minun Jumalaltani tuli alas, ja minun uuden nimeni. Jolla korva on se kuulkaan, mitä henki seurakunnille sanoo. Ja Laodikian seurakunnan enkelille kirjoita näitä sanoo amen uskollinen ja totinen todistaja, Jumalan luontokappalten alku. Minä tiedän sinun tekos, ettet sinä kylmä etkä palava ole, oi jospa kylmä, taikka palava olisit. Sen tähden, että pensiä olet, ja et kylmä etkä palava rupea minä sinua minun suustani oksentamaan ulos. Että sanot, minä olen rikastunut, ja en minä mitään tarvitse, ja et tiedä, ettäs viheliäinen ja raadollinen olet köyhä, sokia ja alastoin.
minä neuvon sinua minulta ostamaan kultaa tulella, selitettyä, ettäs rikastuisit ja valkiat, vaatteet, joilla sinus pukisit, ettei sinun alastomuutes häpy näkyisi ja voitele silmäs silmäin voiteella, ettäs näkisit, joita minä rakastan, niitä minä myös nuhtelen ja kuritan, niin ole siis ahkera ja tee parannus. Katso, minä seison ovessa ja kolkutan, jos joku minun ääneni kuulee ja avaa oren, sen tykö minä tahdon mennä sisälle ja pitää ehtoollista hänen kansansa ja hän minun kanssani. Joka voittaa, sen minä annan istua minun kanssani, minun istuimellani, niin kuin minäkin voitin ja olen minun isäni kanssa hänen istuimellansa istunut. Jolla korva on se kuulkaan, mitä henki seurakunnille sanoo. Sitten näin minä ja katso, ovi avattiin taivaassa ja ensimmäinen ääni, jonka minä kuulin, niin kuin basunan puhuvan minun kanssani sanoen, astu tänne ylös ja minä osoitan sinulle, mitä tästä lähin tapahtuva on. Ja kohta minä olin hengessä, ja katso, istuin oli pantu taivaaseen, ja istuimella oli yksi istuva. Ja se, joka istui, oli näkyensä kiven, jaspiksen ja sardin kaltainen, ja taivaan kaari istuimen ympäri näkyensä smaragdin kaltainen. Ja sen istuimen ympärillä oli 430 istuinta, ja niillä istuimilla näin minä 430 vanhinta istuvan valkeilla vaatteilla puetettuna, ja heidän päässänsä olivat kultaiset kruunut. Ja istuimesta kävivät ulos leimaukset ja pitkäiset ja äänet, ja 7 tulista lampua paloi istuimen edessä, jotka 7 Jumalan henkiä ovat. Ja istuimen edessä oli niin kuin lasinen meri kristallin muotoinen, ja keskellä istuinta ja ympäri istuinta 4 eläintä edestä, ja takaa silmiä täynnänsä. Ja ensimmäinen eläin oli jalapeuran muotoinen, ja toinen eläin vasikan muotoinen, ja kolmannella eläimellä olivat niin kuin ihmisen kasvot, ja 4. eläin lentäväisen kotkan muotoinen. Ja niillä 4 eläimellä oli kullakin 6 siipeä ympärillä, ja he olivat sisältä, silmiä täynnänsä, ja ei heillä ollut lepoa päivällä, eikä yöllä, ja sanoivat, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Jumala kaikkivaltias, joka oli, ja joka on, ja joka tuleva on. Ja kuin ne eläimet antoivat kiitoksen ja kunnian ja siunauksen sille, joka istuimella istui, joka elää iankaikkisesta iankaikkiseen. Niin ne 430 vanhinta lankesivat istuimella istuvaisen eteen ja kumartaen rukoilivat sitä, joka elää iankaikkisesta iankaikkiseen, ja heittivät kruununsa istuimen eteen ja sanoivat, Herra, sinä olet mahdollinen saamaan ylistyksen ja kunnian ja voiman, sillä sinä olet kaikki luonut, ja sinun tahdostas he ovat ja luodut ovat. Ja minä näen istuimella istuvaisen oikeassa kädessä kirjan sisältä ja unkua kirjoitetun, 7 sinetillä lukitun. Ja minä näin väkevän enkelin suurella äänellä saarnaavan, kuka on mahdollinen tätä kirjaa avaamaan ja hänen sinettiänsä päästämään. Ja ei yksikään voinut, ei taivaassa, eikä maassa, eikä maan alla kirjaa avata, eikä siihen katsoa. Ja minä itkin kovin, ettei yksikään löydetty mahdolliseksi kirjaa avaamaan, eikä sitä näkemään. Ja yksi vanhimmista sanoi minulle, älä itke, katso, jalopeura poitti, joka on Juudan sukukunnasta, Davidin juuri avaamaan sitä kirjaa ja päästämään sen 7 sinettiä.
Ja minä näin ja katso keskellä istuinta ja 4 eläimen ja vanhimpien keskellä seisoi karitsa niin kuin tapettu, jolla oli 7 sarvia ja 7 silmää, jotka ovat 7 Jumalan henkeä kaikelle maalle lähetetyt. Ja se tuli ja otti kirjan istuimella istuvaisen oikeasta kädestä. Ja kuin hän kirjan ottanut oli, lankesivat ne 4 eläintä ja 430 vanhita karitsan eteen, ja jokaisella oli kantele ja kultaiset maljet suitsutusta täynnä, jotka ovat pyhäin rukoukset. Ja veisasivat uutta virttä sanoen, sinä olet mahdollinen kirjaa ottamaan ja sen sinä teitä avaamaan, sillä sinä olet tapettu ja verelläs meitä Jumalalle. Lunastit kaikki naisista sukukunnista ja kielistä ja kansoista ja pakanoista. Ja olet meidät tehnyt meidän Jumalallemme kuninkaiksi ja papeiksi, ja me saamme vallita maan päällä. Ja minä näin ja kuulin monen enkelin äänen istuimen ja eläinten ja vanhimpien ympärillä, ja heidän lukunsa oli 10 000 kertaa 10 000 ja 1000 kertaa 1000. Ja sanoivat suurella äänellä, karitsa, joka tapettu on mahdollinen ottamaan voiman ja rikkauden ja viisauden ja kunnian ja kiitoksen ja siunauksen. Ja kaikki luontokapaleet, jotka taivaassa ovat ja maan päällä ja maan alla ja meressä, ja kaikki, jotka niissä ovat, kuulin minä, sille sanovan, joka istuimella istui, ja karitsalle siunaus ja kunnia ja ylistys ja voima iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja ne 4 eläintä sanoivat, amen. Ja ne 430 vanhinta lankesivat maahan, kumarsivat ja rukoilivat sitä, joka elää iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja minä näin, kuin karitsa ensimmäisen sinetin avasi, ja minä kuulin yhden 4 eläimestä sanovan niin kuin pitkäisen jylinen tule, ja katso. Ja minä näin ja katso valkea orhi, ja se, joka sen päällä istui, piti joutsea, ja hänelle annettiin kruunu, ja hän läksi voittamaan ja saamaan voittoa. Ja kuin hän toisen sinetin avasi, kuulin minä toisen eläimen sanovan, tule ja katso. Ja ruskea orhi meni ulos, ja sille, joka sen päällä istui, annettiin rauha maasta ottaa pois, että heidän piti keskenänsä toinen toisensa tapaman, ja hänelle oli suuri miekka annettu. Ja kuin hän 3. sinetin avasi, kuulin minä 3. eläimen sanovan, tule ja katso, ja minä näin ja katso, musta orhi, ja sillä, joka sen päällä istui, oli vaaka kädessä. Ja minä kuulin äänen 4 eläimen keskeltä sanovan, mitta nisuja 1 penninkiin, ja 3 mittaa ohria 1 penninkiin, ja älä vinaa, eikä öljyä vahingoita. Ja kuin hän avasi 4. sinetin, kuulin minä 4. eläimen äänen sanovan, tule ja katso. Ja minä näin ja katso hiirenkarvainen orhi, ja joka sen päällä istui, sen nimi oli kuolema, ja helvetti noudatti häntä, ja hänelle annettiin voima tappaa 4 osaa maan päältä miekalla ja nälällä, ja surmalla ja pedoilla maan päällä. Ja kuin hän 5. sinetin avasi, näin minä alttarin alla niiden sielut, jotka Jumalan sanan tähden tapetut olivat, ja sen todistuksen tähden, joka heillä oli. Ja he huusivat suurella äänellä sanoen, sinä pyhä ja totinen Herra, kuinka kauan et sinä tuomitse ja meidän vertamme kosta niille, jotka maan päällä asuvat. Ja kullekin heistä annettiin valkea vaate, ja sanottiin heille, että heidän piti vielä vähän aikaa lepäämän siihen asti, kuin heidän kanssapalvelijainsa ja veljensä luku täytetyksi tulisi, jotka piti tapettaman niin kuin hekin.
Ja minä näin, kuin hän 6. sinetin avasi, katso, niin tapahtui suuri maanjäristys, ja aurinko tuli mustaksi, niin kuin karvasäkki, ja kuu tuli kokonansa, niin kuin veri. Ja tähdet putosivat taivaasta maan päälle, niin kuin vikunapuu vikunansa varistaa, kuin hän suurelta tuulelta häälytetään. Ja taivas pakeni niin kuin kämärtynyt kirja, ja kaikki vuoret ja luodot siirrettiin sijoistansa. Ja kuninkaat maan päällä, ja ylimäiset, ja rikkaat, ja päämiehet, ja väkevät, ja kaikki orjat, ja kaikki vapaat kätkivät itsensä luoliin ja vuorten rotkoihin. Ja sanoivat vuorille ja kukkuloille, lannetkaa meidän päällemme ja peittäkää meitä sen kasvoin edestä, joka istuimella istuu, ja karitsan vihasta. Sillä se suuri hänen vihansa päivä on tullut, ja kuka voi pysyä? Ja sitten näin minä 4 enkeliä seisovan 4 maan kulman päällä ja 4 maan tuulta pitävän, ettei tuuli olisi puhaltanut maan päälle, eikä meren päälle, eikä yhdenkään puun päälle. Ja minä näin toisen enkelin auringon koitosta tulevan ylös, jolla oli elävän Jumalan sinetti, ja hän huusi suurella äänellä niille 4 enkelille, joiden maata ja merta oli annettu vahingoittaa, ja sanoi, älkäät maata, eikä merta, eikä puita vahingoittako siihen asti, kuin me merkitsemme meidän Jumalamme palvelijat heidän otsissansa. Ja minä kuulin, että merkittyin luku oli 154 000, jotka kaikkein Israelin lasten sukukunnista merkityt olivat. Juudan sukukunnasta 12 000 merkityt, Rumenin sukukunnasta 12 000 merkityt, Gadin sukukunnasta 12 000 merkityt. Asserin sukukunnasta 12 000 merkityt, Naptalin sukukunnasta 12 000 merkityt, Manassen sukukunnasta 12 000 merkityt. Simeonin sukukunnasta 12 000 merkityt, Levin sukukunnasta 12 000 merkityt, Isaskarin sukukunnasta 12 000 merkityt. Hebulonin sukukunnasta 12 000 merkityt, Josethin sukukunnasta 12 000 merkityt, Benjaminen sukukunnasta 12 000 merkityt. Sen jälkeen näin minä ja katso suuri joukko, jota ei yksikään lukea taitanut kaikista pakanoista ja sukukunnista ja kansoista ja kielistä seisovan istuimen edessä ja karitsan edessä valkeilla vaatteilla puetetut ja palmut heidän käsissänsä. Ja he huusivat suurella äänellä sanoen, autuus olkoon meidän Jumalallemme, joka istuimella istuu, ja karitsalle. Ja kaikki enkelit seisoivat ympäri istuinta ja vanhimpia ja 4 eläintä, ja lankesivat kasvoillensa istuimen eteen, kumarsivat ja rukoilivat Jumalaa, sanoen, amen, siunaus ja ylistys ja viisaus ja kiitos ja kunnia ja voima ja väkevyys olkoon meidän Jumalallemme iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen. Ja yksi vanhimmista vastasi ja sanoi minulle, kutka nämä valkeilla vaatteilla puetetut ovat ja kusta he tulleet ovat. Ja minä sanoin hänelle, Herra, sinäpä sen tiedät. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka suuresta vaivasta tulivat, ja he ovat vaatteensa pesseet ja ovat vaatteensa karitsan veressä valaisseet. Sen tähden ovat he Jumalan istuimen edessä ja palvelevat häntä päivällä ja yöllä hänen templissänsä, ja se, joka istuimella istuu, asuu heidän päällänsä. Ei heidän pidä enää isomman, eikä enää janoman,
eikä aurinko lankee heidän päällensä, ei myös yksikään palavuus. Sillä karitsa, joka istuimen keskellä on, kaitsee heitä ja johdattaa heitä elävään vesilähdetten tykö, ja Jumala on kuivaava kaikki kyyneleet heidän silmistänsä. Ja kuin hän 7. sinetin avasi, oltiin ääneti taivaassa lähes puoli hetkiä. Ja minä näin 7 enkeliä Jumalan edessä, seisovan, joille 7 basunaa annettiin. Ja toinen enkeli tuli ja seisoi alttarin edessä, ja hänellä oli kultainen pyhän savun astia, jolle paljon suitsutusta annettiin kaikkein pyhäin rukouksiin kultaiselle alttarille antaaksensa, joka on istuimen edessä. Ja suitsutuksen savu pyhäin rukouksista nousi enkelin kädestä Jumalan eteen. Ja enkeli otti pyhän savun astian ja täytti sen alttarin tulesta ja heitti maan päälle, ja niin tapahtuivat äänet ja pitkäisen jylinet ja leimaukset ja maanjäristykset. Ja ne 7 enkeliä 7 basunalla hankitsivat basunilla soittamaan. Ja ensimmäinen enkeli soitti basunalla ja tuli rakeita ja tuulta verellä sekoitettuja, jotka maan päälle heitettiin, ja 1/3 puista paloi ja kaikki viheriäinen ruoho paloi. Ja toinen enkeli soitti basunalla, ja mereen heitettiin, niin kuin suuri vuori tulessa palava, ja 1/3 merestä tuli vereksi. Ja 1/3 elävistä luontokappaleista meressä kuoli, ja 1/3 haaksista ukkui. Ja 3. enkeli soitti basunalla, ja suuri tähti lankesi taivaasta palava niin kuin tulisoitto, ja lankesi 1/3 virtain ja vesilähdetten päälle. Ja tähti kutsutaan koiruohoksi, ja 1/3 vesistä muuttui koiruohoksi, ja monta ihmistä kuoli vetten tähden, että ne haikeaksi tehdyt olivat. Ja 4. enkeli soitti basunalla, ja 1/3 auringosta lyötiin, ja 1/3 kuusta, ja 1/3 tähdistä, niin että 1/3 heistä pimeni, ja ei 1/3 päivästä valaissut eikä yöstä. Ja minä näen ja kuulin enkelin keskelle taivasta lentävän ja suurella äänellä sanovan, voi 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 asuvais ja maan päällä muiden 3 enkelin basunan äänistä, jotka vielä basurilla soittaman pitää. Ja 5. enkeli soitti basunalla, ja minä näen tähden taivaasta maan päälle putoavan, ja hänelle annettiin syvyyden kaivon avain. Ja hän avasi syvyyden kaivon, ja kaivon savu kävi ylös niin kuin suuren pätsin savu, ja aurinko ja ilma pimisi kaivon savusta. Ja savusta läksivät metsäsirkat maan päälle, ja heille annettiin voima niin kuin skorpionilla on voima maan päällä. Ja heille sanottiin, ettei heidän pitänyt vahingoittaman maan ruohoa, eikä mitään viheriäistä, ei myös yhtään puuta, vaan ainoastaan ihmisiä, joiden otsissa ei Jumalan sinetti ole. Ja se annettiin heille, ettei heidän pitänyt heitä tappamaan, vaan 5 kuukautta vaivaamaan, ja heidän vaivaamisensa oli niin kuin skorpionin vaivaaminen, kuin hän on ihmistä pistänyt. Ja niinä päivinä ihmiset etsivät kuolemaa ja ei löydä häntä ja pyytää kuolla, vaan kuolema pakenee heitä. Ja metsäsirkat ovat orhitten kaltaiset, jotka sotaan valmistetut ovat, ja heidän päässänsä niin kuin kruunut kullan muotoiset, ja heidän kasvonsa niin ihmisten kasvot. Ja heillä olivat hiukset, ja heidän hampaansa olivat niin kuin jalopeuran. Ja heillä oli panssari niin kuin rautapanssarit, ja heidän siipiänsä havina niin kuin ratasten kituma, kussa monta hevosta sotaan juoksee. Ja heillä oli pyrstöt,
niin kuin skorpionilla, ja heidän pyrstöissänsä olivat neulaiset, ja heidän voimansa oli ihmisiä 5 kuukautta vahingoittaa. Ja heidän kuninkaansa on syvyyden enkeli, jonka nimi hebrean kielellä on Abaddon, ja kreikan kielellä on hänen nimensä Apollyon. 1 voi on mennyt edes katso, vielä 2 voita sen jälkeen tulevat. Ja 6 enkeli soitti basunalla, ja minä kuulin äänen 4 kultaisen alttarin sarvesta, joka Jumalan edessä on, sanovan sille 6. enkelille, jolla basuna oli päästä ne 4 enkeliä, jotka suuressa Eufraatin virrassa sidottuna ovat. Ja ne 4 enkeliä päästettiin, jotka olivat valmiit hetkeksi ja päiväksi ja kuukaudeksi ja vuodeksi tappamaan 1/3 ihmisistä. Ja ratsasmiesten sotajoukon luku oli 2 kerroin 10 000 kertaa 10 000, ja minä kuulin heidän lukunsa. Ja niin minä näin ne orhit näössä, ja niillä, jotka heidän päällänsä istuivat, olivat tuliset ja keltaiset ja tulikiviset pantsarit, ja orhitten päät olivat niin kuin jalopeurain päät, ja heidän suustansa kävi ulos tuli ja savu ja tulikivi. Näillä 3 vitsauksella tapettiin 1/3 ihmisistä tulella, savulla ja tulikivellä, jotka kävivät ulos heidän suustansa. Sillä heidän poimansa oli heidän suussansa ja heidän pystyissänsä, ja heidän pyrstönsä olivat kärmeten muotoiset, heillä olivat päät, ja niillä he vahingoitsivat. Ja muut ihmiset, jotka ei näillä vitsauksilla ole tapetut, ei heidän kättensä töistä parannusta tehneet, ettei he olisi perkeleitä, kumartaneet ja kultaisia ja hopiaisia ja vaskisia ja kivisiä ja puisia epäjumalia, jotka ei nähdä taida, eikä kuulla, ei myös käydä. Ja ei tehneet parannusta murhistansa, eikä velhuudestansa, eikä huoruudestansa, ei myös varkaudestansa. Ja minä näin toisen väkevän enkelin tulevan alas taivaasta, joka pilvellä puetettu oli, ja taivaan kaari hänen päänsä päällä, ja hänen kasvonsa olivat niin kuin aurinko, ja hänen jalkansa niin kuin tulen patsaat. Ja hänen kädessänsä oli avoin kirja, ja hän pani oikean jalkansa meren päälle ja vasemman maan päälle. Ja huusi suurella äänellä, niin kuin jalopeura kiljuu, ja koska hän huusi, puhuivat ne 7 pitkäistä äänensä. Ja kuin ne 7 pitkäistä olivat äänensä puhuneet, tahdoin minä sen kirjoittaa, ja minä kuulin äänen taivaasta sanovan minulle, lukitse se, mitä ne 7 pitkäistä puhuivat, ja älä niitä kirjoita. Ja enkelin, jonka minä meren päällä ja maan päällä näin seisovan, nosti kätensä taivaaseen päin. Ja vannoi sen kautta, joka elää iankaikkisesta iankaikkiseen, joka taivaan luonut oli, ja ne mitkä siinä on, ja maan, ja ne mitkä siinä on, ja meren, ja ne mitkä siinä on, ettei silleen aikaa enempi oleman pidä. Vaan 7. enkelin äänen päivinä, kuin hän rupeaa basunalla soittamaan, niin pitää Jumalan salaisuus täytettämän, niin kuin hän on palvelijoillensa profetaille ilmoittanut. Ja ääni, jonka minä kuulin taivaasta, puhui taas minun kanssani ja sanoi, mene ja ota avoin kirja enkelin kädestä, joka meren ja maan päällä seisoo. Ja minä menin enkelin tykö ja sanoin, anna kirja minulle. Ja hän sanoi minulle, ota ja syö se, ja se on karvasteleva sinun vatsassas, vaan sinun suussas pitää sen oleman makian, niin kuin hulaja. Ja minä otin kirjan enkelin kädestä, ja söin sen, ja se oli makia minun suussani, niin kuin hunaja, ja kuin minä sen syönyt olin karvasteli, se minun vatsassani.
Ja hän sanoi minulle taas, tule sinun profeeteerata kansoille ja pakanoille ja kielille ja monelle kuninkaalle. Ja minulle annettiin ruoko, niin kuin sauva ja enkeli seisoi ja sanoi, nouse ja mittaa Jumalan templi ja alttari ja ne, jotka siinä rukoilevat. Mutta syökse sisälmäinen kuori ulos templistä ja älä sitä mittaa, sillä se on pakanoille annettu ja he tallaavat pyhää kaupunkia 250 kuukautta. Ja minä annan 2 minun todistajalleni ja heidän pitää 1260 päivää profeteeraaman säkeissä puetettuna. Nämä ovat 2 öljypuuta ja 2 kynttiläjalkaa, jotka maan Jumalan edessä seisovat. Ja jos joku heitä tahtoo vahingoittaa, niin tuli käy ulos heidän suustansa ja syö heidän vihollisensa. Ja jos joku tahtoo heitä vahingoittaa, niin se tapetaan. Näillä on valta taivasta sulkea, ettei niinä päivinä, joina he profeteeraavat sataman pidä, ja heillä on valta vesiä vereksi muuttaa, ja löydä maata kaikkinaisella vitsauksella niin usein kuin he tahtovat. Ja koska he todistuksensa lopettaneet ovat, niin peto, joka astui ylös syvyydestä, on heidän kansansa sotiva ja heitä voittava ja tappava heidät. Ja heidän ruumiinsa pitää makaavan sen suuren kaupungin kaduilla, joka hengellisesti kutsutaan Sodoma ja Egypti, kussa myös meidän Herramme ristiin naulittu on. Ja muutamat sukukunnista ja kansoista ja kielistä ja pakanoista pitää näkemään heidän ruumiinsa 3 päivää ja puolen, ja ei he salli heidän ruumiitansa haudattaa. Ja jotka maan päällä asuvat, ne iloitsevat heistä ja riemuitsevat ja lahjoja keskenänsä lähettävät, sillä nämä 2 profetaa ahdistelivat niitä, jotka maan päällä asuivat. Ja 3 päivän perästä ja puolen meni Jumalalta elämän henki heihin, ja he seisoivat jaloillansa, ja suuri pelko tuli niiden päälle, jotka heidät näkivät. Ja he kuulivat suuren äänen taivaasta sanovan heille astukaa tänne, ja he astuivat taivaaseen pilvessä, ja heidän vihollisensa näkivät heidät. Ja sillä hetkellä tapahtui suuri maanjäristys, ja 10% kaupungista lankesi maahan, ja siinä maanjäristyksessä tapettiin 7000 ihmisten nimi, ja ne muut hämmästyivät ja antoivat kunnian taivaan Jumalalle. Toinen voi on mennyt edes ja katso, 3. voi pian tulee. Ja 7. enkeli soitti basun alla, ja suuret äänet kuuluivat taivaassa sanoen, maailman valtakunnat ovat meidän Herrallemme, ja hänen Kristuksellensa tulleet, ja hän on hallitseva iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja 4/30 vanhinta, jotka Jumalan edessä istuimillansa istuvat, lankesivat kasvoillensa ja kumarsivat Jumalaa. Sanoen, me kiitämme sinua, Herra kaikkivaltias Jumala, joka olet ja olit ja tuleva olet, että sinä olet saanut sinun suuren voimas ja hallinnut. Ja pakanat ovat vihastuneet, ja sinun vihas on tullut ja kuolleitten aika heitä tuomittaa, ja sinun palvelijaisprofetain palkka maksettaa ja pyhäin, ja niiden, jotka sinun nimeäs pelkäävät pienten ja suuten, ja kadottaa niitä, jotka maan turmelleet ovat. Ja Jumalan templi aukeni taivaassa, ja hänen testamenttinsa arkki nähtiin hänen templissänsä, ja tapahtuivat leimaukset ja äänet ja pitkäiset ja maanjäristykset ja suuret rakeet. Ja suuri ihme ilmestyi taivaassa, vaimo oli puetettu auringolla, ja kuu hänen jalkainsa alla, ja hänen päässänsä kruunu 12 tähdestä. Ja hän oli raskas ja huusi synnyttäissänsä, ja hänellä oli suuri vaiva synnyttää.
Ja toinen ihme näkyi taivaassa. Katso, suuri ruskea lohikärme, jolla oli 7 päätä ja 10 sarvea, ja hänen päissänsä 7 kruunua. Ja hänen pyrstönsä veti 3/3 taivaan tähdistä, ja heitti ne maan päälle, ja lohikärme seisoi vaimon edessä, joka oli synnyttämällänsä, että kuin hän oli synnyttänyt, se olisi syönyt hänen lapsensa. Ja hän synnytti poikalapsen, joka oli kaikki pakanat hallitseva rautaisella vitsalla, ja hänen poikansa temmattiin Jumalan tykö, ja hänen istuimensa tykö. Ja vaimo pakeni korpeen, kussa hänelle oli sijaa Jumalalta valmistettu siinä ruokittaa 1260 päivää. Ja suuri sota tapahtui taivaassa. Mikael ja hänen enkelinsä sotivat lohikärmeen kanssa, ja lohikärme soti ja hänen enkelinsä. Ja ei he voittaneet, eikä heidän sijansa enää löydetty taivaassa. Ja suuri lohikärme, vanha mato, joka perkeleeksi ja saatanaksi kutsutaan, heitettiin ulos, joka koko maan piirin viettelee, hän heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä myös hänen kansansa heitettiin sinne. Ja minä kuulin suuren äänen taivaassa sanovan, nyt on autuus ja voima ja valtakunta ja väki meidän Jumalamme ja valta hänen Kristuksensa, että meidän veljemme päälle kantaja on heitetty ulos, joka heidän päällensä yötä ja päivää Jumalan edessä kantoi. Ja he ovat hänen voittaneet karitsan venen kautta ja heidän todistuksensa sanan kautta, ja ei he henkeänsä kuolemaan asti rakastaneet. Sen tähden te taivaat iloitkaat, ja jotka niissä asutte voimaan ja meren asuvia, sillä perkele astuu alas teidän tykönne pitäen suurta vihaa tietäen itsellänsä vähän aikaa olevan. Ja kuin lohikärme näki itsensä maahan heitetyksi, vainosi hän vaimoa, joka pojan synnytti. Ja vaimolle annettiin 2 suuren kotkan siipeä, että hän olisi korpeen sijaansa lentänyt, kussa hän elätetään ajan, ja 2 aikaa kärmeen kasvoin edestä. Ja kärme puuskasi vaimon jälkeen suustansa vettä niin kuin kosken upottaaksensa häntä. Mutta maa autti vaimoa, ja maa avasi suunsa ja särpi veden, jonka lohikärme suustansa puuskannut oli. Ja lohikärme vihastui vaimon päälle ja meni sotimaan muiden kanssa hänen siemenestensä, jotka Jumalan käskyt kätkevät ja Jeesuksen Kristuksen todistuksen pitävät. Ja minä seisoin meren sannalla, ja minä näin pedon merestä astuvan ylös, jolla oli 7 päätä ja 10 sarvea, ja hänen sarvissansa 10 kruunua, ja hänen päissänsä Pelkan nimi. Ja peto, jonka minä näin, oli pardin muotoinen, ja hänen jalkansa olivat niin kuin karhun käpälät, ja hänen suunsa oli niin kuin jalopiorain suu. Ja lohikärme antoi sille voimansa ja istuimensa ja suuren vallan. Ja minä näin yhden hänen päistänsä, niin kuin se olisi kuoliaksi haavoitettu ollut, ja hänen kuolemahaavansa parani, ja koko maan piiri ihmetteli sitä petoa. Ja kumarsivat lohikärmettä, joka penolle voiman antoi, ja he kumarsivat petoa ja sanoivat, kuka on tämän pedon kaltainen, kuka voi sotia häntä vastaan. Ja hänelle annettiin suu puhua suuria asioita ja pilkkoja, ja hänelle annettiin valta pitää sotaa 2/5 kuukautta. Ja hän avasi suunsa pilkkoja puhumaan Jumalaa vastaan, pilkkaamaan hänen nimeänsä ja hänen majansa ja niitä, jotka taivaassa asuvat. Ja hänen sallittiin sotia pyhäin kanssa ja voittaa heitä, ja hänelle annettiin valta kaikkein sukukuntain päälle ja kansain ja kielten ja pakanain.
Ja kaikki, jotka maassa asuvat, kumarsivat häntä, joiden nimet ei ole kirjoitetut Karitsan elämän kirjassa, joka maailman alusta tapettu on. Jos jollakin korva on, se kuulkaan. Joka vankiuteen vie, se vankiuteen menee. Joka miekalla tapaa, se miekalla tapetaan. Tässä on pyhäin kärsivällisyys ja usko. Ja minä näin toisen pedon maasta astuvan ylös. Ja hänellä oli 2 sarvea, niin kuin lampaalla, ja hän puhui niin kuin lohikärme. Ja se tekee kaiken entisen pedon voiman sen nähden ja saattaa maan ja sen asuvaiset ensimmäistä petoa kumartamaan, jonka kuolemahaava parantunut oli. Ja tekee suuria ihmeitä niin, että hän saattaa tulenkin putoamaan taivaasta alas maan päälle ihmisten edestä. Ja viettelee maan asuvia niillä ihmeillä, joita hänen oli annettu pedon edessä tehdä sanoen maan asuville, että he tekisivät pedon kuvan, jolla miekan haava on ja joka virkosi. Ja sallittiin hänelle antaa hengen pedon kuvalle, että pedon kuva myös puhuisi ja tekisi, että jokainen, joka ei pedon kuvaa, kumarra pitää tapettaman. Ja se saattaa kaikki pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat ja palvelijat ottamaan merkin oikeaan käteensä taikka otsiinsa. Ja ettei kenkään taitanut ostaa eikä myydä, jolla ei se merkki ollut taikka pedon nimi eli hänen nimensä luku. Tässä on viisaus, jolla on ymmärrys. Laskekaan pedon luvun, sillä se on ihmisen luku, ja hänen lukunsa on 666. Ja minä näin ja katso, Karitsa seisoi Hionin vuorella, ja hänen kansansa 144 000, joilla oli hänen isänsä nimi kirjoitettu heidän otsissansa. Ja minä kuulin äänen taivaasta, niin kuin paljon veden äänen ja niin kuin suuren pitkäisen äänen, ja se ääni, jonka minä kuulin, oli niin kuin kanteleen soittajain, jotka kanteleitansa soittavat. Ja veisasivat niin kuin uutta virtteistuimen edessä, ja 4 eläimen edessä, ja vanhinten, ja ei yksikään taitanut sitä virtteoppia paitsi niitä 144 000, jotka maasta ostetut ovat. Nämä ovat ne, jotka ei vaimoin kanssa ole saastutetut, sillä he ovat neitset. Nämä ovat ne, jotka seuraavat Karitsaa, kuhunka hän menee. Nämä ovat ihmisistä ostetut Jumalalle ja Karitsalle uutiseksi, joiden suussa ei ole petosta löydetty, sillä he ovat ilman saastaisuutta Jumalan istuimen edessä. Ja minä näen toisen enkelin lentävän taivaan keskitse, jolla iankaikkinen evankeliumi oli, jota hänen pitää niille ilmoittaman, jotka maan päällä asuvat, ja kaikille pakanoille ja sukukunnille ja kielille ja kansoille, joka sanoi suurella äänellä, peljätkää Jumalaa ja antakaat hänelle kunnia, sillä hänen tuomionsa hetki on tullut, ja kumartakaat ja rukoilkaat sitä, joka taivaan ja maan ja meret ja vesilähteet teki. Ja toinen enkeli seurasi sanoen, lankesi Babylon suuri kaupunki, sillä hän oli huoruutensa vihan aviinalla kaikki pakanat juottanut. Ja 3. enkeli seurasi niitä sanoen, suurella äänellä, jos joku petoa ja hänen kuvansa kumartaa ja ottaa sen merkin otsaansa taikka käteensä. Sen pitää myös Jumalan vihan viinajuoman selkiää viinaa, joka hänen vihansa maljaan kaadettu on, ja häntä pitää tulella ja tulikivellä pyhäin enkeleitten edessä ja Karitsan edessä vaivattaman.
Ja heidän vaivansa savu astuu ylös iankaikkisesta iankaikkiseen, ja ei heillä ole lepua päivällä eikä yöllä, jotka Petua ja hänen kuvansa kumartavat. Ja jos joku on hänen nimensä merkin ottanut, tässä on pyhän kärsivällisyys, tässä ne ovat, jotka Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskon pitävät. Ja minä kuulin äänen taivaasta minulle sanovan, kirjoita autuat ovat ne kuolleet, jotka Herrassa kuolevat tästä lähin, ja henki sanoo heidän pitää lepäämään töistänsä, sillä heidän tekonsa noudattavat heitä. Ja minä näen ja katso, valkea pilvi, ja pilven päällä istui ihmisen pojan muotoinen, jonka päässä oli kultainen kruunu, ja terävä sirpi hänen kädessänsä. Ja toinen enkeli läksi templistä huutaen suurella äänellä pilven päällä istuvaiselle sivalla sirpilläs ja leikkaa, sillä sinulle tuli hetki leikatakses ja elo on maan päällä kuivaksi tullut. Ja se, joka pilven päällä istui, sivalsi sirpillänsä maan päältä, ja maa tuli leikatuksi. Ja toinen enkeli läksi templistä, joka taivaassa on, jolla myös terävä sirpi oli. Ja toinen enkeli läksi alttarista, jolla oli valta tulen päälle, ja huusi suurella äänellä sille, jolla terävä sirpi oli, ja sanoi sivalla terävällä sirpilläs ja leikkaa ne viinaoksan versot maan päältä, sillä hänen viinamarjansa ovat kypsyneet. Ja enkeli sivalsi terävällä sirpillänsä maan päällä, ja niitti maan viinamäen, ja heitti ne Jumalan vihan suureen kuurnaan. Ja kuurna sotkuttiin ulkona kaupungista, ja veri kuurnasta kuohui ulos Hamaan orhitten suitsiin asti 1600 vakomittaa. Ja minä näen toisen merkin taivaassa, suuren ja ihmeellisen, 7 enkeliä, joilla 7 viimeistä vitsausta oli, sillä niissä on Jumalan viha täytetty. Ja minä näin niin kuin lasisen meren tulella sekoitetun, ja ne, jotka pedosta voiton saaneet olivat, ja hänen kuvastansa, ja hänen merkistänsä, ja hänen nimensä luvusta seisovan lasisen meren päällä, ja heillä oli Jumalan kanteleet. Ja he veisasivat Moseksen Jumalan palvelijan pirtte sanoen, suuret ja ihmeelliset ovat sinun tekos, Herra Jumala, kaikki valtias, oikeat ja totiset ovat sinun ties sinä pyhäin kuningas. Kuka ei pelkää sinua, Herra, ja sinun nimeäs ylistä, sillä sinä yksinäs pyhä olet, sillä kaikki pakanat tulevat ja sinun kasvois edessä kumartavat ja rukoilevat, että sinun tuomios julistetut ovat. Sitten näin minä ja katso, todistuksen majan, templi avattiin taivaassa. Ja templistä läksivät 7 enkeliä, joilla 7 vitsausta oli puetetut puhtailla ja kirkkailla linavaatteilla ja vyötetyt rinnoilta kultaisilla vöillä. Ja 1 4 eläimestä antoi 7 enkelille 7 kultaista maljaa, täynnensä Jumalan vihaa, joka elää iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja templi täytettiin savulla Jumalan kunniasta ja hänen voimastansa, ja ei yksikään voinut templiin mennä sisälle siihen asti, kuin 7 enkelin 7 vitsausta täytetyiksi tulivat. Ja minä kuulin suuren äänen templistä sanovan 7 enkelille, menkäät ja vuodattakaat Jumalan vihan maljat maan päälle. Ja ensimmäinen meni ja vuodatti maljansa maan päälle, ja tuli paha, ja häijy haava ihmisten päälle, joilla pedon merkki oli, ja niiden päälle, jotka sen kuvaa kumarsivat. Ja toinen enkeli vuodatti maljansa meren, ja se tuli niin kuin kuolleen veri, ja kaikki eläväiset sielut kuolivat meressä. Ja 3. enkeli vuodatti maljansa virtoihin ja vesilähteisiin, ja se tuli vereksi.
Ja minä kuulin vetten enkelin sanovan, Herra, sinä olet vanhurskas, joka olet ja joka oli ja pyhä, ettäs nämä tuomitsit. Sillä he ovat pyhäin ja profetain veren vuodattaneet, ja sinä annoit heille verta juoda, sillä he ovat sen ansainneet. Ja minä kuulin toisen enkelin alttarilta sanovan, ja Herra kaikkivaltias Jumala, sinun tuomios ovat totiset ja oikeat. Ja neljäs enkeli vuodatti maljansa aurinkoon, ja sille annettiin ihmisiä vaivata helteellä tulen kautta. Ja ihmiset tulivat palavaksi suuresta helteestä ja pilkkasivat Jumalan nimeä, jolla niiden vitsausten päälle valta oli, ja ei tehneet parannusta antaaksensa hänelle kunniaa. Ja viides enkeli vuodatti maljansa pedon istuimelle, ja hänen valtakuntansa tuli pimiäksi, ja he pureskelivat kielensä rikki kivuillansa, ja pilkkasivat taivaan Jumalaa kipuinsa ja haavainsa tähden, ja ei tehneet parannusta töistänsä. Ja kuudes enkeli vuodatti maljansa suuren virran Eufratin päälle, ja sen vesi kuivui, että tie olisi valmistettu itäisille kuninkaille. Ja minä näin lohikäärmeen suusta ja peron suusta ja väärän profeetan suusta lähtevän 3 rietasta henkeä, sammakkoin muotoista. Sillä he ovat perkeleiden henget, jotka ihmeitä tekevät ja menevät maan ja koko maan piin kuningasten tykö, kokoamaan heitä sotaan suurena, kaikkivaltiaan Jumalan päivänä. Katso, minä tulen niin kuin varas. Autuas on se, joka valvoo ja kätkee vaatteensa, ettei hän alasti kävisi, ettei hänen häpiänsä nähtäisi. Ja hän on koonnut heitä siihen sijaan, jota kutsutaan Heviaksi Armaleddon. Ja 7. enkeli vuodattaa maljansa ilmaan, ja taivaan templistä läksi suuri ääni istuimelta, joka sanoi, se on tapahtunut. Ja äänet tulivat ja pitkäiset ja leimaukset, ja suuri maanjäristys tapahtui, jonka kaltaista ei ole ollut sitten, kuin ihmiset tulivat maan päälle, sen kaltainen suuri maanjäristys. Ja se suuri kaupunki tuli 3 osaksi, ja pakanain kaupungit vankesivat, ja se suuri Babylon muistettiin Jumalan edessä, että hän antaisi hänelle juoma-astian hirmuisen vihansa viinasta. Ja kaikki luodot pakenivat, ja ei vuoria löydetty. Ja suuri rae, niin kuin leivisken paino, lankesi alas taivaasta ihmisten päälle, ja ihmiset pilkkasivat Jumalaa rakeen vitsauksen tähden, sillä sen vitsaus oli sangen suuri. Ja tuli 1 7 enkelistä, joilla 7 maljaa oli, ja puhui minun kanssani, ja sanoi minulle, tule, minä osoitan sinulle sen suuren porton tuomion, joka paljoin vetten päällä istuu, jonka kanssa maan kuninkaat uorin tehneet ovat, ja ne, jotka maan päällä asuvat, ovat hänen huoruutensa viinasta juopuneet. Ja hän vei minun hengessä korpeen, ja minä näin vaimon istuvan veren karvaisen pedon päällä täynnänsä tilkkanimiä, jolla oli 7 päätä ja 10 sarvea. Ja vaimo oli vaatetettu purpuralla ja veren karvaisella, ja oli kullalla kullattu ja kalliilla kivillä ja pärlyillä, ja piti kädessänsä kultaisen maljan täynnä kauhistuksia ja hänen huoruutensa riettautta. Ja hänen otsassansa oli nimi kirjoitettu salaus, suuri Babylon huoruuden ja maan kauhistuksen äiti. Ja minä näin vaimon juopuneena pyhäin ja Jeesuksen todistajain verestä, ja minä ihmettelin suuresti, kuin minä sen näin. Ja enkeli sanoi minulle, miksis ihmettelet? Minä sanon sinulle vaimon salaisuuden ja pedon salaisuuden, joka häntä kantaa, ja jolla on 7 päätä ja 10 sarvea. Eto, jonkas näit on ollut, ja ei ole, ja se on syvyydestä,
tuleva ylös ja on kadotukseen menevä, ja ne, jotka maan päällä asuvat, joidenka nimet ei ole elämän kirjassa maailman alusta kirjoitetut, ihmettelevät, kuin he näkevät pedon, joka oli ja ei ole, vaikka hän kuitenkin on. Ja tässä on mieli, jolla viisaus on. Ne 7 päätä ovat 7 vuorta, joidenka päällä vaimo istuu. Ja ovat 7 kuningasta, 5 ovat langenneet, ja 1 on, ja toinen ei ole vielä tullut. Ja kun hän tulee, niin hänen pitää vähän aikaa pysymään. Ja peto, joka oli ja ei ole, on itse 8, ja on niistä 7, ja menee kadotukseen. Ja ne 10 sarvea, jotka näet, ovat 10 kuningasta, jotka ei vielä valtakuntaa saaneet ole, mutta niin kuin kuninkaat saavat voiman yhdeksi hetkeksi pedon kanssa. Näillä on yksi neuvo, ja he antavat pedolle voimansa ja valtansa. Nämä sotivat Karitsan kanssa, ja Kaitsa on heidät voittava, sillä hän on Herrain Herra ja kuningasten kuningas, ja ne, jotka hänen kansansa ovat kutsutut ja valitut ja uskolliset. Ja hän sanoi minulle, vedet, jotka näet, kussa porto istuu, ovat kansat ja joukot ja pakanat ja kielet. Ja ne 10 sarvia, jotka sinä vedossa näit, ne pitää porttua vihaamaan ja pitää hänen hävittämään ja alastumaksi tekevän, ja heidän pitää syömän hänen lihansa ja sen tulella polttavat. Sillä Jumala on antanut heidän sydämensä, että he hänen suosionsa jälkeen tekevät, ja että he sen yhdestä tahdosta tekevät ja antavat valtakuntansa pedolle siihen asti, kuin Jumalan sanat täytetyksi tulevat. Ja vaimo, jonka sinä näit, on suuri kaupunki, jolla on valta maan kuningasten ylitse. Ja sitten näin minä toisen enkelin tulevan alas taivaasta, jolla oli suuri voima, ja maa valistui hänen kirkkaudestansa. Ja hän huusi väkevästi suurella äänellä ja sanoi, lankesi suuri Babylon, ja on tullut perkeleitten asumasiaksi ja kaikkein rietasten henkein kätköksi ja kaikkein rietasten ja vihattavain lintuin kätköksi. Sillä hänen huoruutensa vihan viinasta ovat kaikki pakanat juoneet, ja maan kuninkaat hänen kansansa huorin tehneet, ja kaupamiehet maan päällä ovat rikastuneet hänen herkkuinsa voimasta. Ja minä kuulin toisen äänen taivaasta sanovan, te minun kansani, lähtekäät ulos hänestä, ettette hänen synneistänsä osallisiksi tulisi, ettette myös jotakin hänen vitsauksistansa saisi. Sillä hänen syntinsä ovat ulottuneet hamaan taivaaseen asti, ja Jumala muisti hänen vääryytensä. Maksakaat hänelle niin kuin hänkin maksoi teille, ja kertokaat hänelle kaksinkertaisesti hänen töittensä jälkeen, sillä juoma-astialla, josta hän teille pani sisälle, niin pankaat hänelle kaksinkertaisesti. Niin paljon kuin hän itseänsä kunnioitti ja koreili, niin antakaat hänelle niin paljon vaivaa ja itkua, sillä hän sanoo sydämessänsä, minä istun ja olen kuningatar, ja en leski, ja ei minun pidä itkua näkemään. Sen tähden pitää hänen vitsauksensa yhtenä päivänä tulemaan kuolema ja itku ja nälkä, ja hän pitää tulella poltettaman, sillä Herra Jumala on väkevä, joka hänen tuomitsee. Ja häntä pitää itkettämän, ja maan kuninkaat parkuvat häntä, jotka hänen kansansa huorin tekivät ja hekumassa elivät, kuin he hänen palonsa savun näkevät. Ja pitää taampana seisoman hänen vaivansa pelvon tähden ja sanoman voi suurta kaupunkia, Babylonia, väkevää kaupunkia, sillä yhdellä hetkellä tuli sinun tuomios. Ja kaupamiehet maan päällä itkevät ja murettivat häntä, ettei kenkään enempi heidän kalujansa osta.
kulta- ja hopeakaluja ja kalliita kiviä ja päärliä ja kalliita liinavaatteita ja purpuraa ja silkkiä ja tulipunaista ja kaikkinaisia kalliita puita ja kaikkinaisia astioita elethantin luista ja kaikkinaisia astioita kalliimmista puista ja vaskesta ja raudasta ja marmorista. Ja kanelia ja hyvän hajulisia ja voidetta ja pyhää savua ja viinaa ja öljyä ja sämpyliä ja nisuja ja karjaa lampaita ja hevosia rattaita ja orjia ja ihmisten sieluja. Ja hedelmät, joita sinun sielus imoitsee, ovat sinulta paineet pois, ja kaikki, jotka lihavat ja kauniit olivat, ne ovat sinusta oljenneet pois, ja ei sinun pidä niitä enää löytämään. Näiden kaluin kaupamiehet, jotka hänestä rikastuneet ovat, pitää tampana seisoman hänen vaivansa pelvon tähden itkemän ja murehtiman. Ja sanoman voi suurta kaupunkia, joka puetettu oli kalliilla liinalla ja purpuralla ja tulipunaisella ja kullalla yltäkullattu, ja kalliilla kivillä ja päällyillä yhdellä hetkellä ovat sen kaltaiset rikkaudet hävitetyt. Ja kaikki haanen haltijat ja kaikki haaksiväki, jotka laivoissa asuvat, ja merimiehet, ja jotka merellä vaeltavat, seisoivat tampana. Ja huusivat, kuin he savun hänen palostansa, näkivät ja sanoivat, kuka on tämän suuren kaupungin verta. Ja he heittivät multaa päittensä päälle, uusivat, itkivät ja murehtivat sanoen, voi suurta kaupunkia, jossa kaikki rikastuneet ovat, joilla laivat meressä olivat hänen kalliista kaluistansa, yhdellä hetkellä on hän hävitetty. Ihastu taivas hänestä, ja te pyhät apostolit ja profeetat, sillä Jumala tuomitsee teidän tuomionne hänen päällensä. Ja yksi väkevä enkeli nosti ison kiven, niin kuin myllyn kiven, ja heitti sen mereen, ja sanoi, näin äkisti pitää suuri kaupunki Babylon heitettämän pois, ja ei häntä pidä enempi löydettämän. Ja kanteleiden soittajain ja laulajain ja huiluin ja basunan soittajain ääni ei pidä enempi sinusta kuuluman, ja ei yhtäkään virkamiestä yhdestäkään virasta pidä enempi sinussa löydettämän, ja myllyn ääni ei pidä enempi sinussa kuuluman. Ja kynttilän valkeus ei pidä sinussa enää valistaman, ja ynjän ja morsiamen ääni ei pidä enää sinussa kuuluman, sillä sinun kauppamiehes olivat maan päämiehet, ja sinun noitumises kautta ovat kaikki pakanat eksyneet. Ja hänessä on profeetain ja pyhäin veri löydetty, ja kaikkein niiden, jotka maan päällä tapetut ovat. Ja sitten kuulin minä suuren äänen, niin kuin paljolta kansalta taivaassa sanovan, halleluja autuus ja ylistys kunnia ja voima olkoon Herralle meidän Jumalalle. Sillä hänen tuomionsa ovat totiset ja vanhurskaat, että hän on suuren porton tuominnut, joka huoruudellansa maan turmeli ja on palvelijainsa veren sen kädestä kostanut. Ja taas he sanoivat halleluja, ja sen savu käy ylös iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja 430 vanhinta ja 4 eläintä maahan lankesivat ja rukoilivat Jumalaa istuimella istuvarista ja sanoivat amen, halleluja. Ja ääni kuului istuimelta sanoen, kiittäkäät meidän Jumalaamme kaikki hänen palvelijansa, ja jotka häntä pelkäätte, sekä pienet että suuret. Ja minä kuulin niin kuin paljon kansan äänen, ja niin kuin suuren veden äänen, ja niin kuin suurten pitkäisten äänen, jotka sanoivat halleluja, sillä Herra kaikkivaltias Jumala on valtakunnan omistanut. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja sen emäntä valmisti itsensä. Ja hänen annettiin pukea itsensä puhtaalla ja kiiltävällä kalliilla liinalla,
joka kallis liina on pyhäin vanhurskaus. Ja hän sanoi minulle, kirjoita, autuaat ovat ne, jotka ovat Karitsan häihin ehtoolliselle kutsutut. Ja hän sanoi minulle, nämä Jumalan sanat ovat totiset. Ja minä lankesin hänen jalkainsa eteen häntä rukoilemaan. Mutta hän sanoi minulle, katso, ette sitä tee, minä olen sinun ja sinun veljeis kanssa palvelija, ja niiden, joilla Jeesuksen todistus on kumarra, ja rukoile Jumalaa, sillä Jeesuksen todistus on profetain henki. Ja minä näin taivaan avatuksi, ja katso, valkeaorhi, ja se, joka sen päällä istui, kutsuttiin uskolliseksi ja totiseksi, ja vanhurskaudella hän tuomitsee ja sotii. Ja hänen silmänsä ovat niin kuin tulen liekki, ja hänen päässänsä on monta kruunua, ja hänellä oli kirjoitettu nimi, jota ei kenkään tietänyt, vaan hän itse. Ja hän oli vaatetettu vereen kastetulla vaatteella, ja sen nimi kutsutaan Jumalan sanaksi. Ja sotajoukko, joka taivaassa on, seurasi häntä valkeilla hevosilla vaatetetut valkealla puhtaalla kalliilla liinalla. Ja hänen suustansa kävi ulos terävä miekka, jolla hänen pitää pakanoita lyömän, joita hän on hallitseva rautaisella vitsalla, ja hän on sotkuva kaikkivaltiaan Jumalan närkästyksen ja vihan viinakuurnan. Ja hänellä on vaatteessansa ja reidessänsä nimi kirjoitettu, kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Ja minä näen enkelin seisovan auringossa, joka huusi suurella äänellä ja sanoi kaikille linnuille, jotka taivaan alla lentävät, tulkaat ja kokoontukaat suuren Jumalan ehtoolliselle, syömään kuningasten lihaa ja päämiesten lihaa ja väkeväin lihaa ja onhitten lihaa ja niillä ajavaisten ja kaikkein vapaitten ja orjain sekä pienten että suurten. Ja minä näin pedon ja maan kuninkaat ja heidän sotaväkensä koottuna sotimaan sen kanssa, joka oriin päällä istui, ja myös hänen sotaväkensä kanssa. Ja peto otettiin kiinni, ja hänen kansansa väärä profeta, joka ihmeitä hänen edessänsä teki, joilla hän niitä vietteli, jotka pedon merkin ottivat, ja jotka hänen kuvansa kumarsivat. Nämä kaksi ovat elävältä tuliseen järveen heitetyt, joka tulikivestä paloi. Ja muut tapettiin miekalla, joka sen suusta kävi ulos, joka orin päällä istui, ja kaikki linnut ravittiin heidän lihastansa. Ja minä näin enkelin astuvan alas taivaasta, jolla oli syvyyden avain, ja suuri kahle hänen kädessänsä. Ja hän otti lohikärmeen kiinni vanhan madon, joka on perkele ja saatana, ja sitoi hänen 1000 vuodeksi. Ja heitti hänen syvyyteen ja sulki hänen ja lukitsi päältä, ettei hänen enempi pitäisi pakanoita viettelemään siihen asti, kuin 1000 vuotta kuluu, ja sitten pitää hän vähäksi hetkeksi päästettämän. Ja minä näin istuimet, ja he istuivat niiden päällä, ja heille annettiin tuomio, ja niiden sielut, jotka Jeesuksen todistuksen ja Jumalan sanan tähden mestatut olivat, ja jotka ei petoa kumartaneet, eikä hänen kuvaansa, ja ei ottaneet hänen merkkiänsä otsiinsa taikka käsiinsä, ja he elivät ja hallitsivat Kristuksen kanssa 1000 vuotta. Mutta ne muut ei kuolleista virvonneet siihen asti, kuin 1000 ajasta aikaa kului. Tämä on ensimmäinen ylösnousemus. Autuas ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemisessa. Niiden ylitse ei ole toisella kuolemalla yhtään valtaa, vaan he tulevat Jumalan ja Kristuksen papeiksi ja hallitsevat hänen kansansa 1000 vuotta. Ja kuin 1000 vuotta kuluneet ovat, niin saatana päästetään vankeudestansa.
Ja hän menee ulos pakanoita viettelemään, jotka 4 maankulmalla ovat Gog ja Magog, että hän heitä sotaan kokoais, joidenka luku on niin kuin meren santa. Ja he astuivat maan avaruuden päälle ja piirittivät pyhäin leirin ja rakkaan kaupungin, ja tuli lankesi Jumalalta taivaasta ja söi heidät. Ja perkele, joka heitä vietteli, heitettiin tuliseen ja tulikiviseen järveen, jossa sekä peto että väärä profeeta oli, ja ne pitää vaivattoman päivää ja yötä iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja minä näen suuren valkean istuimen ja sen päällä istuvan, jonka kasvoin edestä maa ja taivas pakeni, ja ei heille löydetty sijaa. Ja minä näin kuolleet sekä pienet että suuret seisovan Jumalan kasvoin edessä, ja kirjat avattiin, ja toinen kirja avattiin, joka on elämän, ja kuolleet tuomittiin niistä, mitkä kirjoissa kirjoitetut olivat töittensä jälkeen. Ja meri antoi ne kuolleet, jotka hänessä olivat, ja kuolema, ja helvetti antoi ne kuolleet, jotka heissä olivat, ja ne tuomittiin jokainen töittensä jälkeen. Ja kuolema ja helvetti heitettiin tuliseen järveen. Tämä on toinen kuolema. Ja joka ei löydetty elämänkirjassa kirjoitetuksi, se heitettiin tuliseen järveen. Ja minä näin uuden taivaan ja uuden maan, sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa katosi, ja ei meri silleen ole. Ja minä, Johannes, näin pyhän kaupungin uuden Jerusalemin astuvan alas taivaasta, Jumalalta valmistetun, niin kuin morsiamen kaunistetun hänen miehellensä. Ja kuulin suuren äänen taivaasta sanovan, katso, Jumalan maja ihmisten seassa, ja hän on asuva heidän kansansa, ja he tulevat hänen kansaksensa, ja itse Jumala on oleva heidän kansansa, ja heidän Jumalansa. Ja Jumala on pyykkivä pois kaikki kyyneleet heidän silmistänsä, ja ei kuolemaa pidä silleen oleman, eikä itkua, eikä parkua, eikä kipua pidä silleen oleman, sillä ne entiset pois menivät. Ja se, joka istuimella istui, sanoi, katso, minä uudistan kaikki, ja sanoi minulle, kirjoita, sillä nämä sanat ovat totiset ja vahvat. Ja hän sanoi minulle, se on tapahtunut, minä olen A ja O, alku ja lopu, minä annan janovalle elämän veden lähteestä laajaksi. Joka voittaa, sen pitää kaikki nämä perimän, ja minä olen hänen Jumalansa, ja hänen pitää oleman minun poikani. Mutta pelkureille ja uskottomille ja hirmuisille ja murhaajille ja salavuoteisille ja velhoille ja epäjumalisille ja kaikille valehtelijoille pitää osa oleman siinä järvessä, joka tulesta ja tulikivestä palaa, joka on toinen kuolema. Ja minun tyköni tuli 1 7 enkelistä, joilla oli 7 maljaa täynnä 7 viimeistä vitsausta, ja puhui minun kanssani sanoen, tule minä osoitan sinulle morsiamen karitsan emännän. Ja hän vei minun hengessä suurelle ja korkealle vuorelle ja osoitti minulle suuren kaupungin, pyhän Jerusalemin astuvan alas taivaasta Jumalalta, jolla oli Jumalan kirkkaus, ja sen valkeus oli kaikkein kalleimman kiven muotoinen, niin kuin kirkas jaspis. Ja hänellä oli suuri ja korkea muuri, jolla oli 12 porttia ja porteissa 12 enkeliä ja nimet kirjoitetut, jotka ovat 12 Israelin lasten sukukuntain nimet. Idässä 3 porttia, pohjoisessa 3 porttia, etelässä 3 porttia, lännessä 3 porttia. Ja sen kaupungin muurilla oli 12 perustusta,
ja niissä Karitsan 12 apostolin nimet. Ja sillä, joka minun kanssani puhui, oli kultainen ruoko kaupunkia, mitataksensa ja hänen portteansa ja muuriansa. Ja kaupunki on pantu nelikulmaiseksi, ja hänen pituutensa on niin suuri kuin hänen leveytensä. Ja hän mittasi kaupungin ruovolla 12 000 vakomittaa, ja hänen pituutensa ja leveytensä ja korkeutensa ovat yhtäläiset. Ja mittasi hänen muurinsa 150 kyynärää ihmisen mitan jälkeen, joka enkelillä oli. Ja muurin rakennus oli jaspiksesta, ja itse kaupunki puhtaasta kullasta puhtaan, lasin kaltainen. Ja kaupungin muurin perustukset olivat kaikki naisilla kalliilla kivillä kaunistetut. Ensimmäinen perustus oli jaspis, toinen sapiri, kolmas kalkedoni, neljäs smaragdi, viides sardonyx, kuudes sardius, seitsemäs krysoliti, kahdeksas perilli, yhdeksäs topasis, 10 krysoprasi, 11 ruakinti, 12 ametysti. Ja ne 12 porttia olivat 12 päärryä, ja kukin portti oli yhdestä päärrystä, ja kaupungin kadut olivat puhdas kulta, niin kuin lävitse paistavainen lasi. Ja en minä hänessä templiä nähnyt, sillä Herra kaikkivaltias Jumala on hänen templinsä ja Karitsa. Ja ei se kaupunki tarvitse aurinkoa eikä kuuta hänessä valistamaan, sillä Jumalan kirkkaus valistaa hänessä ja hänen valkeutensa on Karitsa. Ja pakanat, jotka autuaksi tulevat pitää hänen valkeudessansa vaeltamaan, ja maan kuninkaat tuovat kunniansa ja ylistyksensä siihen. Ja ei sen portteja suljeta päivillä, sillä ei siellä yötä pidä oleman. Ja pakanain ylistys ja kunnia tuodaan siihen. Ja ei pidä häneen mitään saastuttavaa tuleman sisälle, taikka sitä, mikä kauhistuksen eli valheen saattaa, vaan ne, jotka Karitsan elämän kirjassa kirjoitetut ovat. Ja hän osoitti minulle puhtaan elämän veden virran selkien niin kuin kristallin vuotavan Jumalan ja Karitsan istuimesta. Keskellä hänen katuansa ja molemmilla puolilla virtaa seisoi elämän puu, joka kantoi 12 hedelmät ja antoi hedelmänsä kunakin kuukautena ja puun lehdet pakanain terveydeksi. Ja ei kirousta pidä silleen ensinkään oleman, vaan Jumalan ja Karitsan istuin pitää hänessä oleman ja hänen palvelijansa pitää häntä palveleman. Ja näkemään hänen kasvonsa ja hänen nimensä pitää heidän otsissansa oleman. Ja yötä ei pidä siellä oleman, eikä he tarvitse kynttilää taikka auringon valkeutta, sillä Herra Jumala valaisee heitä ja heidän pitää hallitseman iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja hän sanoi minulle, nämä sanat ovat vahvat ja totiset, ja Herra pyhäin profetain Jumala on enkelinsä lähettänyt osoittamaan palvelijoillensa niitä, mitkä pian tapahtuman pitää. Katso, minä tulen nopeasti, autuas on se, joka kätkee tämän kirjan profetian sanat. Ja minä Johannes olen se, joka näitä näin ja kuulin, ja kuin minä näitä kuulin ja näin, lankesin minä maahan rukoilemaan enkelin jalkain eteen, joka minulle näitä osoitti. Ja hän sanoi minulle, katso, ette sitä tee, sillä minä olen sinun kanssapalvelias ja sinun veljes profetain ja niiden, jotka tämän kirjan sanat kätkevät kumarra ja rukoile Jumalaa. Ja hän sanoi minulle, älä tämän kirjan profetian sanoja lukitse, sillä aika on läsnä. Joka paha on se, olkoon vielä paha,
Ja joka saastainen on, se tulkoon vielä saastaiseksi, mutta joka vanhurskas on, se tulkoon vielä hurskaaksi, ja joka pyhä on, se tulkoon vielä pyhäksi. Ja katso, minä tulen pian, ja minun palkkani on minun kanssani antamaan kullekin niin kuin hänen työnsä on. Minä olen A ja O, alku ja lopu, ensimmäinen ja viimeinen. Autuat ovat ne, jotka hänen käskynsä pitävät, että heidän voimansa elämän puussa olisi, ja he porteista kaupunkiin sisälle menisivät. Mutta ulkona ovat koirat ja velhot, ja huorintekijät, ja murhaajat, ja epäjumalan palvelijat, ja kaikki ne, jotka valhetta rakastavat ja tekevät. Minä, Jeesus, lähetin minun enkelini todistamaan näitä teille seurakunnissa. Minä olen Davidin juuri ja suku, se kirkas koentahti. Ja henki ja morsian sanovat, tule, ja joka kuulee, se sanokaan tule. Joka janoo, se tulkaan, ja joka tahtoo, se ottakaan elämän vettä lahjaksi. Mutta minä todistan jokaiselle, joka tämän kirjan profetian sanoja kuuleva on, jos joku lisää näihin, niin Jumala on paneva hänen päällensä ne vitsaukset, jotka tässä kirjassa kirjoitetut ovat. Ja jos joku tämän kirjan profetian sanoista ottaa pois, niin Jumala ottaa pois hänen osansa elämän kirjasta ja pyhästä kaupungista ja niistä, mitkä tässä kirjassa kirjoitetut ovat. Se, joka näitä todistaa, sanoo, ja minä tulen pian, amen, niin tule, Herra Jeesus. Meidän Herran Jeesuksen Kristuksen armo olkoon teidän kaikkein kanssanne. Amen.